Onko ollut syysflunssaa? No ei, täytyy ihan puuta koputtaa, ettei tänä syksynä. No milloin sä oot ollut viimeksi kipeänä? No keväällä aika rankasti, 3 viikkoa sairauslomalla keuhkokuumeen takia. Jaa, no paraniko se sitten siinä sen 3 viikon aikana? No ei, se kesti varmaan semmoisen 1,5 vuotta heikkoa kuntoa. En suosittele kenellekään aikuiselle kuumeetonta keuhkokuumetta sairastettavaksi.